Pitäisikö craftaa yks batteri? No mä jätin kans. Smokella vaan sinne. Tuolla asti jengi. Vaan katos niputorneet niin pieni. Yritti piikkää. Onks joku muu mennä? Ei No, tiedä. noni. Ei nyt kattaa vähän liikaa. No joo. No vaan offkaa tässä. Testopi, nyt vois kyllä myllyttää. Tuo laittimäki olisi ihan nais. Haitis taas. Haitti paska, kun se on sun spotti, mihin sä voit pelata. Joo. Kyllä voisiko se joku spotti, mutta haitti siinä pääsee on, aina se on helposti aika pasken puskettana määrässä, noin. jep. Niin. Jos ne, kun ne alkaa fightaa siinä, me tullaan teleportana. Se olisi ihan myös varmaan. Oi, Ollaan Afgan tässä mitä. kulmassa, et Tota ei voi ottaa ilman jotakin vitun Jibiä tyyli. kibi, niin. Mitenkään vois saada. Täällä on EMPtä. Kyllä mä sanoisin, että tää on kyllä aika vörtti. Niinkö? Tulla aikaisin tänne. On Niin tää se aina oli jo vähän niitten vaikea. Jep. Hyvä tuuri kävi siis kun kuulis mennä. Niin. Kun tää Oi haisi. kun crafteri! Ei se craftas. No, Vittu ei ollut mitään audio tosta äijästä. Se on solo. Me ovi menee paskaksi täällä puolella, nähtä. No sä oot Reforcessa. Joo. Ai niin ja muuten Jonttu. Vois tehdä aina silleen, jos me mennään pelaa Sonea tälleen aikaisin. Ja sinistä, no sinistä oot kyllä aina saanut. Niin. Mut jos jotenkin on sinistä, niin no ei unohda, oikeastaan vittua sä unohda selität mitään. Mä en En mä puhu tiedä. mitään järkeä. Jotain sinistä vittu. Ei mä ajattelin tiedä. puhua siitä, että jos sininen armorit tulee ja mä olisin mennyt Sonelle, niin ottaisit sen spikit. Mitä vittua sä puhut? Puhut ihan oikein! En mä